Joo, eli tervetuloa taas kanavan pariin. Tällä kertaa meillä on tarkastelussa Joisvei Blue Mania. RC-sähkövene, RTR-paketti, eli tässä on kaikki valmiina. Tässä ei tarvinnut kiinnittää mitään näitä. Eli tää, tää on helppo. Nopeudeksi luvataan 40 kilometriä tunnissa. Mitäs nyt on sitten solmussa? Tää on tämmönen aika pieni. Ja sitten avataan, jos kansi lähtee helposti. Noin. Ja siellä näkyy akku. Se tietysti piti ladata täyteen. Sitten moottori siellä. Jännitteen säätimet ja servot ja muu. Tää on aika, aika yksinkertainen. Aika yksinkertainen. Sitten käännetään pohjapuoli. Pohja näyttää tommoselta. Eli se, jo jos on vähänkin kiinnostunut jostain härsiä veneilystä tai muuta, niin tää on varmaan hyvä, hyvä aloittelijan paketti. 155 euroa. Että tää nyt ei ihan halvimmasta päästä oo. Mutta aika lähelle. Aika lähelle, että jos tää 40 menee, niin se on hyvä. Että aika kiva nopeus luvataan kumminkin näin pienelle veneelle. Oliko tämä 50? Mitäköhän tämä oli? No tämä 40 senttiä. No kumminkin tarkkaa muista, mutta tämmönen. Ja sitten ohjaanhan on tietysti Joisveista tuttu. 2C, J2C93. Että tällä, tällä lähdetään seuraavaksi. Että tämä on, tää on tota, niin mun Neljäs joisveen vene. Että tämä tää, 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 kyllä tämä tämä on vakuuttanut mut. Ja varmaan monet muutkin. Että tämä on ihan kiva kesällä. Kesällä ajella. Mutta tästä jatketaan, tästä jatketaan. Näihin kuvia ja tunnelmiin. Täältä tähän. Tää.